tukossa. JYP on miehittänyt keskialueen sen verran vahvasti, että siitä on oranssipaitojen hankala tulla läpi. Kemiläinen tulee viivasta vastaan, antaa loistavan ohjurin sinne Perriinille maalin edustalle, mutta Juuse Saros HPK-maalilla on hereillä. Ei olla Jyväskylässä täysin tyytyväisiä siihen noin niin kuin yleisön ja... Näin sitten Buusille loistava paikka siihen HPK-maalin edustalle. Mutta Saros ottaa ne tarvittavat 1,5 metriä eteen alueeltaan ja pystyy tämän tilanteen edukseen selvittämään. Hubacek. Hubacek pelaa keskelle. Pilmania tavoitellaan tällä, mutta HPK pääsee 2-1 ylivoimahyökkäykseen. Mitä tekee Vänttinen? Hakee Koivistoa. Hiukan tulee kiekko kuitenkin eteen. Koivisto ei pääse laukomaan. Kiekko ohjaa, kiekko JYP päätyy, Luoma kasvataan laittaa, sitten on aita HPK:lle loistava paikka, Hämel ampuu, mutta juuri ratkaisevalla hetkellä Maila napsahtaa poikki. Näin HPK pääsee vasta iskuun, Koivisto pelaa Vänttiselle ja loistava takakarvaus tässä kohtaa Hännikäiseltä. Hännikäinen paikkaa tuosta tuon äskeisen kiekon menetyksessä Jaatinen. Jaatinen olisi voinut laukuakin tuossa tilanteessa ja sitten on kiekko maalissa. Hiukan onnekkaasti menee kiekko HPK-maaliin. Siinä Hännikäinen sutaisee tavoitellakseen syöttöä tuonne joukkuekaverille P-pisteiden väliin, mutta kiekko kimpoileekin kerho pömpeliin. Tulee syöttöhazardia nyt HPK:n puolelta. Kyllä sitten tulee 2-1 kotijoukkueelle. Koivisto, Vänttinen. Tämä syöttö tulee kuitenkin pahasti Vänttisen jalkoon. Pyöritys sen kuin vaan jatkuu. Saarinen. Videnski. Videnski löytää Saarisen. Saarinen ampuu. Kiekko kimpoilee JYPin maalin taakse. Jalo heittää päätyyn Salmiselle. Saku Salminen Jokereista lainassa oleva hyökkääjä. Ja sitten tulee loistava paikka HPK:lle. Ja tätä kotijoukkue ei jätä hyödyntämättä. Se on Joni Tuulola, joka nousee pakin tontilta tähän tilanteeseen ja täräyttää kiekon reppuun. Tuulola ja Nikkilä noita varmaan parhaiten HPK:ssa haistelee ja tietysti Kreiksiöön. Lukemat 1-1, kun 5-51 on toista erää pelaamatta. Tuulolalle tämä osuma on kauden toinen. Pelaa sitten keskustaan. Hankala syöttö tulee kuitenkin luistimiin. Hännikäisille sitten HPK-paikka Hämel. Pelaa keskustaan Koivistolle. Koivisto yrittää väkisin runnoa siitä maalin kulmalta. Salonen puistelee kiekon kanssa aina punaiselle asti. Käyttö laitaan ja sitten tulee loistava paikka JYPille. Mitä tekee Hännikäinen? Ampuu kaksikin kertaa. Aika hyvin on JYP pärjännyt nyt tuossa oman pää. Sitten Ikoselle loisto paikka ja sitten tulee jatko. Ei onnistu kuitenkaan Löfmankaan. Pietanen ja Videnski kaksinkamppailussa. Videnski tarjoilee siihen Somervuorelle paikkaa. Somervuori kuitenkin sidottuna. Ei pysty laukomaan. Sitten hokea Saariselle loisto paikka. Jasu, joka tuli Rauman Lukosta hakemaan oikeastaan uutta suuntaa uralleen. Sitten tulee Vihkolle paikka. Sitten on aueta loistava paikka JYPille Löfman. Sitten Ikonen. Saarinen katsoo rauhassa, mihin lähtee syöttämään Videnski. Saarinen. Saarinen jatkaa ja sinne kiekko pomppii. Nyt käy munkki sitten kotijoukkueella. Jos JYP siirtyy ottelussa johtoon onnekkaasti, niin nyt on sitten HPK:lla todellinen tuuri osuma kysymyksessä. Jesse Saarinen. Ilman pelaa syvään. Saros puuttuu peliin. Sitten Hännikäiselle tarjoutuu loistava paikka ja hän ampuu yli. Aivan käsittämätön paikka. Tuossa se paikka oli, jos jossain oli. Grönholm ensimmäisenä paikalla. 5 sekuntia aikaa. Kemiläinen, pääseekö JYP vielä laukomaan? 2 sekuntia. Ei pääse. HPK kuittaa 2-1 voiton tästä. Ja sitten Nikkilä ja Perrin ottavat vielä yhteen HPK-maalin edustalla. Nyt on melkoinen nyrkkihässäkkä siellä vielä ottelun päätteeksi havaittavissa.